Maaliskuu on saatu hyvään vauhtiin ja samalla Mestiksen runkosarja päätökseen. Runkosarjan voittajaksi kruunattiin 48 ottelun jälkeen Iisalmen pelikarhut 108 pisteellä, jolle runkosarjan voitto on seurahistorian ensimmäinen Mestiksessä. Onnea IPK! Runkosarjan pistepörssin vei niminsä samaisen seuran keskushyökkääjä Leo Ring 65 pisteellä. Ring upotti kiekon reppuun 20 kertaa ja keräsi siihen päälle vielä 45 syöttöpistettä. Maalipörssinkin voittoa juhlittiin missä muualla kuin IPK:n riveissä. Voittaja oli seuran jenkkihyökkääjä Alex Berardinelli 28 maalilla. Mestiksen pudotuspelien pariin päästään lauantaina villikorttikierroksella. Ensimmäisessä otteluparissa iskevät yhteen Kiekkopojat ja KV ja toisessa otteluparissa taas Roki ja Kiekko Vantaa. Puolivälierän paikka irtoaa kahdella voitolla. Puolivälierät käynnistyvät heti villikorttikierroksen jälkeen 14. maaliskuuta. Mestiksen karsintaottelut puolestaan starttaavat 15. maaliskuuta. Karsinnoissa kohtaavat Kajaanin Hokki ja Forssan FPS. Kyseessä on paras 7. sarja, jonka häviäjä tippuu Suomi-sarjaan. Kaikki pudotuspelit ja karsintaottelut ovat nähtävillä paikan päällä tai MTV-katsomosta. Kertauksena toki loppuu vielä. Mestis, Suomen viihdyttävintä lätkää.